Son moro! Mä oon Kalle. Ja mä oon Marianne. Ja tänään puhutaan rahoituksen hankkimisesta. Ihan ensimmäisenä pitää miettiä se oma kotipesä. Mikä se on se lähtötilanne? On tosi tärkeää analysoida sen yrityksen taloustilanne esimerkiksi olemassa olevien tilinpäätösten historiatietojen, taseiden ja tasetietojen perusteella. Sitten toinen juttu on, minkälainen oma rahoituspohja on. Aina pitää kuitenkin olla omaa riskiä, että löytyykö omaa rahaa tai jotain muuta vakuutta. Rahoittajat saattaa useimmiten vaatia vähintään sanotaanko 25-30% omarahoitusta kautta vakuuksia, jotta sitten he lähtevät mukaan siihen yrityksen hankkeeseen. Sitten pitää miettiä se liikeidea, kannattavuus ja tehdä liiketoimintasuunnitelma. Miettiä sitä vähän pitemmällä aikajänteellä. No usein nämä esimerkiksi laskentapohjat pakottaa jo yrittäjän miettimään tulovirtoja, kuluvirtoja vähintään 3 vuoden taakse. Mutta niin pitää pystyä miettimään ja pitää pystyä tarvittaessa myöskin perustelemaan rahoittajalle, että ne laskelmat, suunnitelmat on uskottavia. No sitten pitää miettiä riskit. Mitä riskiä siihen toimintaan liittyy ja miten niitä riskeitä vältytään. Totta kai kaikki keinot, millä vaan pystytään myöskin osoittamaan rahoittajalle, että ne riskit ovat hallinnassa, ne tunnetaan, tiedetään ja sitten tarvittaessa niitä pystytään myöskin sitten torjumaan. Onko ne sitten torjuntakeinot sitten vakuutuksia, mitä lieneekään. Pitäisi miettiä sitten sitä rahoitusta tavallaan projektina. Mikä se on se mun juttu, mihin mä tarvin sitä rahoitusta? Mikä se on se kokonaisuus? Onko yrittäjällä, yrittäjän tiimillä sitä tarvittavaa osaamista, jotta se suunnitelma ja esimerkiksi myyntiennuste, jotta se oikeasti voisi toteutua? Rahoituslähteitä tietysti on erilaisia. Esimerkiksi ELY-keskus. Finnvera. Sitten on erilaisia EU-rahoitusinstrumentteja. Sitten löytyy tietysti totta kai investorit, bisnesenkelit, mutta näissä kaikissa, kun mennään investorien bisnesenkeleihin, niin sen rahoituksen saamisen vaatimukset koko ajan vaan kasvaa. Tukirahoitusta voi saada esim. Business Finlandin kautta. Ja sitten löytyy tietysti, jos yrityksen toimitilat sijaitsee vaikkapa kaupunkialueiden ulkopuolella, niin on sitten myöskin maaseuturahoitusta olemassa. Ja aina pitää muistaa se, että aina kun rahoitusta haetaan, joka kerta vaatimuksena on se, että oma pankki pitää olla hommassa tavalla tai toisella mukana. Sitten jokainen rahoittaja loppupelissä aina miettii sitä, että miten se saa omansa takaisin. Okei, jos se on jotain tukea, sitten mahdollisesti voi olla, että takaisinmaksua ei edellytetä, mutta kaikissa muissa rahoitusmuodoissa pitää olla takaisinmaksusuunnitelma. Ja ilman muuta yrityksen sen liiketoimintasuunnitelmassa pitää näkyä se, että sen suunnitelmassa mainituilla tulovirroilla se rahoituksen kulut pystytään hoitamaan. Mutta rahoituksen saamisessakin niin loppupelissä kysymys on yrityksen toiminnan myynnistä ja markkinoinnista. Pitää miettiä ne omat myyntimateriaalit ja omat myyntistrategiat kuntoon. Teidän pitää yrittäjänä pystyä myymään se oma ideanne rahoittajille uskottavasti, luotettavasti ja jos siinä onnistuu, silloin on mahdollista saada rahoitusta. Kilpailu on kovaa. No niin, näillä eväillä mennään eteenpäin. Jos rahoitukseen liittyen on kysymyksiä, liittyen rahoituslähteisiin, dokumenttiin muihin, laita kysymyksiä tonne ruudun alareunaan. Ei muuta kuin rahoitusta hakemaan. Se on moro. Moro. Tuu kattoo lisätietoja meidän nettisivulta, Facebookista. muista somekanavista tai sit voit ihan vaan tulla käymään. Tervetuloa. Me ollaan vaan töissä täällä.